todellisuus ja tässä se näkymätön maailma. Ja me olemme tänne annettu tähän armon aikaan, joka meillä on. Sitä varten, että me löydämme Jeesuksen, tien Jeesuksen luokse ja tämän tien, jolla saamme vaeltaa. Niin kerran se sitten aukeaa tuohon juhlaan. Oi tuota juhlaa. Oi tuota autuutta kuule, kun meidän silmämme ja tämä maailma, jota nyt puretaankin jo vauhdilla. Se on tosiasia. Muuten minäkin olen sanonut tuossa viime aikoina näin, että eikö ole autua tässä, eikö sanota, että muista luojasi nuoruudessa ennen kuin pahat päivät tulevat. Niin kyllä se tämä ikääntyminenkin on sitä kuule, että ei ne aina niin helppoja ole. Niin se on kuule kankiaa ja monenlaista. Ennen kuin päivä lähtee, vanha mersu, että harvakseltaan lyö tahtia, mutta sitten se niinku siitä vetryy ja sitten se ei mennä pysähtyä. Tietenkin. Ainoa jälkikäyntiä. Se on joo, mutta tällaista se on, mutta kun on nuorena löydetty, niin vanhana kiittelee jo Herraa ja ymmärtää, että ajamme ei ole iankaikkinen. Se on vaihtumassa siihen uuteen luomukseen Kristuksessa. Halleluja. Ja nyt sanotaan aamen. Kahvit odottaa. Kiitos Jeesus. Kiitos tästä illasta. Kiitos, että sinä mestari, sinä tie, totuus ja elämä olet täällä kanssa. Oi sinä väkevä Jeesus. Sinä kutsut. Sinä autat. Sinä johdatat. Sinä synnytät uutta elämää. Kiitos Herra, että saamme kääntyä sinun puoleesi tässä rukoushetkessäkin. Kiitos, että sinä kuulet, sinä näet ja sinä autat Jeesuksen nimessä. Ollaan tässä rukouksessa, niin käden kohotuksella voi ilmaista rukousaiheensa tai pyyntönsä. Okromas, johtavisesti. 10 kädet ovat tänne kohonneet. Herra, siunatkoon sinua, rakas ystävä, Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Et ole turhaa tullut. Kiitos Herra. Sinä taivaallinen Isä, Jeesuksen nimessä siunaa jokaista rakasta ystävää ja erikoisesti näitä rakkaita, jotka ovat käden kohotuksella ilmaisseet pyyntöjä, tarpeita, esirukousaiheita, oman itsensä, sairauksia ja muuta, Herra. Kiitos, että väkevästi kosketat. Jeesuksen nimessä ja veressä autat. Siunaa huominen tilaisuus ja sunnuntain päätösjuhla ja Kai, joka tulee myös puhumaan täällä, rakas ystävä. Kiitos, että annat oikein taivaallisen voitelun hänen ylleen. Ja kaikki kokoukset, Herra, mitä eri puolilla Suomen maata on, Herra, juhlia, hengellisiä tilaisuuksia, siunattuja ja lasten juhlat, oi ne siunatut leirit. Jeesuksen nimessä ja veressä, aamen. Ja luetaan vielä yhdessä Herra siunaus meidän muodossa. Minä. Herra siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Veljet varmaan laulaa ja sirukoushetkeä ja kahvia. Varmaan alttarilla voi, jos joku haluaa, että oikein siunataan henkilökohtaisesti. Veljet tässä laulaa muutamia lauluja ja heti ensimmäisen laulun aikana kerätään vapaaehtoinen jubilaaja. Ja sen jälkeen sitten kahvia.
Kun Jeesus saapuu, hän uskovaiset vie kotiin ja siellä alkaa hän tarinsan ja lunastetut siellä kuullaan. Uskossa nostan katseen ylös pilviin, kotimaani siellä nähdä saa. Sieltä välkyy nähty hengen silmiin, ja leon siellä yhä kerran saa. Kun Jeesus saapuu, niin kuuletkin, saa kuulla kutsun, mä juhlin. Sen kerran uskon vapahtajaa, nyt uskon heille siellä palkitaan. Uskossa nostan katseen ylös pilviin, kotimaani siellä nähdä saa. Siellä välkyy hengen silmiin, yhä kerran saa. Kun Jeesus saapuu, sen uskonen, saamme ruumiin kirkastetun. Sen veren hinta on Jeesuksen, hän nosti meidät kerran ajakseen. Uskossa nostan katseen ylös pilviin, kotimaani siellä nähdä saa. Siellä välkyy hengen silmiin, ja leivot siellä yhä kerran saa. Kun Jeesus saapuu, hallelujaa, me saamme laulaa, hallelujaa. Taivaassa alkaa, hallelujaa,
Elämäni pian haihtuu pois. Niin kuin päivä ohitseni kiirehtää. Anna mun nyt tarkkaan harkita. Kuinka päivä täällä kulutaan. Oi ystäväni, ratkaisusi tänään. Sillä eilispäivä takaisin et saa. Tuominen on niin kuin luntavaa. Juuri tänään on päivä sinua. Jo hiljaa lankeaa. Säteet päivän taa pilven katoaa. Herrani, oi sulta yksin vaan. Saan mä voimaa nyt yössä vaeltaa. Oi ystäväni, ratkaisusi tänään. Sillä eilispäivä takaisin et saa. Tuominen on niin kuin luntavaa. Juuri tänään on päivä sinua. Juuri tänään on päivä sinua. Vain pieni kuukka, kun sun tarhassaan. Ei ilman vettä voi tukkia, ei myöskään tulia puron äärellään. Voi kasvaa vedellä ja pian kuolemaan. Katso elämääni.
loppuun. Meidän uskovaisten on, tai Herra kehottaa meitä siunaamaan Israelia. Tuo kertoo niin helppo, että minäkin osaan sen lai. Hyvä on tuoda kiitosta, laulaa soittaa, niille suurta kunniaa. Armos kansa kiittää aamulla ja totuudesta illalla. Heti tuli ilo, kun ruvettiin laulamaan näitä kaikkia Israelin lauluja. Kaffe, sitten laulua ja